ja tervetuloa kuuntelemaan Ihan vaan ihmisiä podcastia. Tässä podcastissa keskustellaan valkonormatiivisuudesta suomalaisessa työelämässä ja vanhemmuudessa. Opetushallitus määrittelee valkonormatiivisuuden normina, joka kumpuaa käsityksistä valkoisista eurooppalaisista tai muista länsimaalaisista muita ylempinä ja arvokkaampina ihmisinä. Valkoisuus toimii usein tiedostamattomana normina, jota vasten vertaamme kaikkea. Se suojaa niitä ihmisiä, jotka kuuluvat sen piiriin ja antaa heille valta-aseman. Valkoisuus ei liity pelkästään ihonväriin, vaan se on laajempi valtaan liittyvä rakenne. Esimerkiksi saamelaiset, romanit tai venäläiset eivät useinkaan mahdu valkoiseen normiin, vaikka he ihoväriltään saattavat olla valkoisia. Se, ketkä kuuluvat valkoisuusnormin piiriin, voi olla hankala määritellä. Kenellä on valta määritellä, kuka kuuluu normiin? Opetushallitus 2025. Antirasismi on aktiivista ja tietoista toimintaa kaikkia rasismin muotoja vastaan. Antirasistista toimintaa on se työ, joka vähentää etnistä syrjintää, syrjivien käytäntöjen vaikutuksia ja kielteisiä ennakkoluuloja. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos 2025. Koko Huvara sanoi esitelmässään Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle vuonna 2023, että antirasismi on aktiivista lähimmäisen rakkautta. Tämän podin lähtökohtana on haastaa valkonormatiivista narratiivia suomalaisesta identiteetistä ja ammatillisuudesta luomalla tilaa ei-valkoisten ihmisten ja ei-valkoisten lasten vanhempien kokemuksilla suomalaisessa yhteiskunnassa. Tämä podcast on tarina yhteenkuulumisesta, ulossulkemisesta, työelämästä, vanhemmuudesta sekä valkonormatiivisten rakenteiden sisällä toimimisesta ei-valkoisena yksilönä. Joissakin jaksoissa myös äänitiimimme jäsenet osallistuvat keskusteluun. Podcastin arvoina toimivat representaatio, yhteenkuuluvuus, suomalaisuus, moninaisuus, lähimmäisen rakkaus, antirasismi. Tervetuloa mukaan!